Lajidatahan on meidän yrityksen toiminnassa hyvin keskeisessä roolissa, sillä meidän pääosa meidän töistä on erilaisien luontoselvitysten tekemistä kaavoituksen ja muun maankäytön tarpeisiin ja sitten toisaalta lajien ja luontotyyppien suojelutarkoituksiin. Ja tässä esityksessä nyt keskityn nimenomaan yritystoimintaan luontoselvitysten suhteen. Ja ylipäätään nämä näkökannat, mitä esitän, niin on nimenomaan yritystoiminnan kannalta, sen tehokkuuden kannalta. Sitten keskityn tai vertaan niin tätä lajitiedon nykytilaa, ehkä vähän kärjistäenkin välillä, niin sellaiseen tavoitetilaan, jossa kaikki lajidata olisi avoimesti saatavilla ja yhdestä paikasta, eli täältä lajitietokeskuksesta. Käytän suuren osan tästä ajasta niin tämmöisen kuvitteellisen esimerkin läpikäymiseen. Tämä toki voisi olla melkein mistä tahansa luontoselvitysprojektista peräisin tämä esimerkki, että sikäli se on hyvin konkreettinenkin. Ja tässä on nyt listaus ensinnäkin monista semmoisista tietokannoista, jotka on usein keskeisessä roolissa luontoselvitysten taustatiedoissa, eli tämä Syken eliölajitietokanta, BirdLifein Tiira, Keskusmuseon Kastikka, Rengastustoimiston tiedot ja niin edelleen. Ja sen lisäksi tässä on listattuna useita erilaisia hyönteisiin liittyviä tietokantoja, jotka on itselle tutuimpia ja tunnen niiden ongelmat ja sisällöt ehkä parhaiten noin henkilökohtaisesti. Tässähän nyt tietysti on vaan pieni raapaisu kaikista tietokannoista, missä lajitietoa on. Muistaakseni siinä Leipin lajitietokeskuksen etusivulla oli yli 300 aineistoa tällä hetkellä noin niin numerona listattuna. Kun sitten ruvetaan tekemään tarjousta jostain hankkeesta ja suunnittelemaan, mitä sisältöjä siihen otetaan mukaan, niin yksi ensimmäisistä valinnoista on pohtia sitä, että mitä lajitietoja hankitaan projektin taustatiedoiksi. Ja valitettavan usein tilanne menee siihen, että suurin osa eliöryhmistä jää ulkopuolelle. Perinteisesti luontoselvityksissä katsotaan putkilokasveja, lintuja ja joitakin tiettyjä luontodirektiivin lajeja, tyypillisesti liito-orava, viitasammakko ja lepakot. Ja toki nyt sitten esimerkiksi herttätietokannassa on niin kaikistakin eliöryhmistä jonkin verran tietoja, mutta niin kattavampia tietoja ei useimmista eliöryhmistä lähtökohtaisesti voida hankkia. Tähän on erilaisia käytännön syitä, joihin tässä pureudun sitten hieman enemmän. Eli jos mietitään, mitä kaikkia vaiheita tehdään, kun ensiksi pohditaan, että hankitaanko joku aineisto projektiin, ja kun on päätetty hankkia, niin mitä sitten erilaisia vaiheita se hankkiminen sisältää. Tässä nyt on listattu pääkohtia, tietysti vaihtelee projektista toiseen, että mitä tarkkaan ottaen tehdään. Mutta vaiheita on monia, se vie paljon aikaa. Ja tosiaan tässä on nyt vain yhden tietokannan aineiston hankkimisesta kyse. Jos pitäisi hankkia vaikka parinkymmenen tietokannan aineisto, että kaikissa käydään sama prosessi läpi, niin se käy hyvin nopeasti taloudellisesti kestämättömäksi. No niin, sen verran piti vielä sanoa, että tämä perinteinen tai vanha sanonta siitä, että aika on rahaa, niin se on tietysti yritystoiminnassa hyvin konkreettinen ja keskeinen asia, että jos yritystoiminta ei
on taloudellisesti kannattavaa, niin se toiminta on yleensä aika lyhytkestoista. Eli bankrotti on edessä. Niin katsotaan seuraavaksi hieman näitä erilaisia kustannuksia, eli miten tätä aikaa hinnoitellaan eri aineistojen suhteen. Syken hertatietokannan peruskustannus on 100 euroa tunti, mikä on myös minimivelotus. Sitten BirdLifein tietokannan tietojen hinta vaihtelee hieman niin alueellisten yhdistysten ja käyttötarkoitusten mukaan. Tässä on yksi esimerkki. 50 euron lähtöhinta, 50 senttiä rivi tai tietue, 100 riviä, siis 100 euroa. Keskusmuseon hatikan tiedothan on julkisesti saatavilla, mutta sitten esimerkiksi Kastikka rengastustoimiston data on 200 euroa per alkava tunti. Pari muuta esimerkkiä. Hyönteistietokannan tiedot on julkisesti saatavilla, mutta toisaalta vain osa niistä tiedoista on julkisia. Ja sitten esimerkiksi kovakuoriaisen työryhmän hieno tietokanta on pääosin salainen. Tosin näiden kahden ötökkätietokannankin tiedot on yleensä kyllä saatavissa ainakin olennaisilta osilta käyttöön, mutta silloin pitää olla yhteydessä kaikkiin niihin yksityisiin henkilöihin, jotka on niitä tietoja kerännyt ja pyytää tietoja sitä kautta. Ja sehän sitten vie tietysti paljon aikaa, eli rahaa, eli palkkakuluja sivukuluineen ja yrityksen käyttökatteineensa. Tuosta kun katsoo, jos laskee yhteen, että jos menee 400, no yleensä se 400 ei riittäisi noihin tietokanta-aineistoihin, mutta eihän se nyt kuulosta vielä kovalta kustannukselta. Mutta pääosa kustannuksista tuleekin välillisesti just tästä ajan käytöstä ja palkkakuluista. Helposti päästään sitten siihen, että jos tietoja ruvetaan keräämään kattavasti, niin siihen kuluu muutama 1000 euroa per projekti, ja se on keskimääräisen luontoselvityshankkeen kokonaisbudjetista niin suuri osa, että siihen ei ole käytännössä mahdollisuuksia panostaa. Sitten kun näitä kustannuksia arvioidaan etukäteen, tai no laskemaan niitä nyt ei etukäteen pystytä, kun ei ole sitä kristallipalloa, josta tietäisi, että kuinka paljon jollain tietyllä kohdealueella on olemassa olevaa dataa, ennen kuin siihen pureutuu syvemmälti, niin kaikkien näiden välilistien ja suorien kustannusten kautta päästään siihen, että jo näiden ihan perustavaa laatua olevien tärkeimpien tietokantojen hankkiminen käyttöön on helposti kustannuserä eikä oikeasti tulonlähde näissä hankkeissa, joten se ei tietysti ole niinkään taloudellisesti kovin terve tilanne, ja samalla siinä hukataan mahdollisuuksia paljon, kun osa aineistosta jää käsittelemättä. Sitten vielä pari sanaa muista tämän nykyisen tilan ongelmista. Yritystoiminnan kannalta se on kohtalainen ongelma, että näiden tietojen siirto on maksullista vain toiseen suuntaan. Eli jos me toimitetaan tietoja johonkin tietokantaan, niin ei me saada siitä korvausta, siitä on vaan kustannuksia. Mutta sitten se, että saadaan itse tietoja käyttöön tai muualta, niin usein maksaa jonkin. Tietokantoihinhan aika paljon kertyy tietoja ylläpitäjälle niin sanotusti ilmaiseksi, eli harrastaja voimin urakkatyönä, toki tietysti sitten viranomaistyönä myöskin. Sitten toisaalta, kun viranhaltijoiden ja yhdistysten työpanosta käytetään näiden aineistojen irrottamiseen tietokannasta, niin näen sen kohtalaisena resurssien haaskaamisena. Se sama
työaika voitaisiin käyttää todennäköisesti paljon luonnon kannalta ainakin niin paljon kannattavammin erilaisiin muihin toimiin, jotka liittyisi suoraan suojeluasioiden pohtimiseen. Sitten välillä on myös aineiston laatuongelmia näissäkin kuvioissa. Esimerkkinä yksi hanke, johon saatiin herttatiedot nimenomaan, saatiin 300 eri lähteestä. Ne kaikki oli keskenään erilaisia. Se paras ja kattavin paketti sisälsi niiden kahden vaillinaisen paketin kaikki tiedot ja niiden lisäksi sitten vielä muita tietoja. Ja sitten taas ne kaksi vaillinaista pakettia oli keskenäänkin erilaisia, niissä oli eri sisältö. En sitten tiedä, auttaako avoimuus tähän laatuongelmaan, mutta se on eniten tietysti käyttöliittymästä kiinni. Eli kaiken kaikkiaan tämä nykyinen tilanne lajitiedon maksullisuuden ja hajanaisuuden osalta niin huonontaa luontoselvityksissä käytettävien taustatietojen laatua, koska kaikkia tietoja ei saada käyttöön. Ja vastaavasti se huonontaa sitten suojelun toteuttamista esimerkiksi kaavoituksen yhteydessä. Sitä vartenhan näitä tietoja luontoselvityksiä tehdään ja tietoja kerätään, että arvokkaimmat lajiesiintymät ja luontotyypit saataisiin säilytettyä, suojeltua maankäytön suunnittelussa. Ehkä, no, kärjistyshän se tietysti on, mutta ehkä tämän nykytilanteen positiivisin tai jopa ainoa positiivinen asia on se, että luontotietoa nyt ylipäätään on olemassa ja saatavilla, kun sitä tarpeeksi kaivaa. Sitten lopuksi jokunen sana vielä siitä, että millaisia hyötyjä yritystoiminnalle tulee siitä, että, tai tulisi siitä, että lajitieto olisi avoimesti saatavaa. Se mahdollistaa suuremman ajankäytön siihen itse varsinaiseen asiaan, eli aineistojen analysointiin ja tulkintojen tekemiseen, kun saadaan aineistot helposti ja kattavasti käyttöön. Eli silloin selvitysten taustatietojen osalta ja tulkinnan osalta laatu paranee ja se on yritystoiminnan etu myöskin. Sitten kun eri toimijatahot näkevät, että käytännössä heidän tuottamaa tietoa hyödynnetään myöskin, niin se uskoakseni tuottaa lisää ja lisää tietoa, koska useat toimijat antaa tätä tietoa käyttöön nimenomaan sen takia, että siitä olisi jotain hyötyä. Ja sen lisäksi, kun aineistoja päästään vapaammin selailemaan ja pohtimaan, niin tuloksena on todennäköisesti uusia ajatuksia siitä, että mitä kaikki analyysejä ja mitä niistä aineistoista saadaan uutta ulos. Ja tätä kautta tulee ainakin toivottavasti uusia tai lisää työtä alalle, mikä tietysti on myös yritysten etu. Sitten datan avoimuus. Nähdäkseni aikaan saa vastavuoroisuutta paremmin kuin se tilanne, että osa datasta on maksullista. Silloin helposti ajatellaan, että joku saa siis taloudellista hyötyä siitä, kun ne myy sitä dataa, vaikka ehkä se nyt ei ihan niin suoraan meekään. Mutta että tämä vastavuoroisuus sitten ja datan avoimuus, niin ehkä aikaan saa tilanteen, jossa lajitieto nähdään yleisenä hyvänä ja silloin sitä itsekin ollaan ikään kuin oletusarvoisesti valmiita jakamaan. Tekisi melkein mieli sanoa, että sehän voisi sitten olla jopa edellytys sille datan saamiselle, että sitä syötetään myös toiseen suuntaan, mutta koska se ei ole yrityksen etu suoraan, niin en sitten sano sitä. Toki sitten yritystoiminnassa on aina näitä toimijoita, jotkut tilaajat vaatii, että kerättynyt aineisto on salaista, se luovutetaan vain tilaajalle. Siihen me ei pystytä vaikuttamaan, eikä tiedä pystyykö siihen oikein vaikuttamaan edes lainsäädännöllä, että voiko semmoista lakia säätää, että kaikki olisi pakko olla julkista.
Eli vielä yhteenvetona näen, että avoimen datan suurin hyöty luontoselvitysten yhteydessä on se, että selvitysten laatu paranee. Se on suoraa seurausta siitä, että tällöin periaatteessa yksi tietokantahaku per projekti olisi riittävä, ja silloin voidaan käyttää huomattavasti enemmän aikaa siihen olennaiseen, eli sisältöjen tuottamiseen, selvitysten tulkintaan. Ja epäilemättä avoin data sitten mahdollistaa monen muunkinlaista liiketoimintaa ja jotain ihan uudenlaista liiketoimintaa, esimerkiksi nettisovelluksiin perustuvaa. Sen pohtiminen on jonkun muun tehtävä. Eli lauseella tiivistäen vielä, niin avoin data on nähdäkseni sekä pienen luontoselvitysyrityksen kannalta iloinen asia, että myös itse luonnon kannalta iloista. Kiitos.